Huomio, huomio. Tärkeä tiedote kaikille. Paloilmoitin hälyttää. Hälytyksen syyllä selvitetään. Pysykää rauhallisina ja odottakaa lisäohjeita. Älkää käyttäkö hissiä turvallisuutenne vuoksi. Viktigt meddelande. Brandlarm har aktiverats. Orsaken till larmet utredas. Vänta lugnt på vidare anvisningar. För säkerhets skull, använd inte hissen. Attention please. Important announcement. The shopping center fire alarm has been activated. We are investigating the cause of the alarm. Please stay calm and wait for further instructions. For your own safety, do not use the lifts.